Naisten korkeushyppy on edennyt korkeuteen 175 ja ensimmäisenä yritysvuorossa Tampereen pyrinnön Tiina Hakanen. Tuuletukset ovat asianmukaiset, nimittäin hän ylittää korkeuden ensimmäisellään. Hakanen on tällä kaudella hypännyt 181 ja nyt menee aika ilmavan oloisesti 175. Hän siirtyy kilpailun kärkeen. Hanna Grobler ei ole vielä aloittanut. Lisäksi mukana ovat Linda Sandblom ja Mari Sepänmaa. Hakanen kärkeen. Ja saman tien Hanna Grobler aloittaa. Hän aloittaa siis 175. Se menee komeasti yli niin kuin pitääkin. Hannahan on valittu jo Berliiniin. Hän on hypännyt tällä kaudella 191 senttiä, eli vain sentin päähän omassa nimissään olevasta Suomen ennätyksestä. Ja tosiaan monet tahot ovat vakuutelleet, että Hanna olisi pitkästä aikaa sellaisessa kunnossa, että odotukset jopa kovempiin tuloksiinkin löytyisivät. Hän on kärsinyt viime vuosina paljon loukkaantumisesta. Tämä ei tietenkään kerro vielä mitään, mutta sitten kun rima nostetaan lähelle 190, niin sitten katsotaan, miten homma toimii. Ja tässä sitten Hanga IK:n Linda Sandblom, joka liikkuu jo lähellä ennätyskorkeuttaan. Kauden parhaansa on 177 ja se on tänä kesänä syntynyt ennätys. Nyt taistellaan sitten Suomen mestaruusmitaleista. Sandblomille kuitenkin pudotus, joka on hänen ensimmäisensä tässä kilpailussa. Kolme edellistä korkeutta menivät, kuten näette, ensimmäisenä. Mari Sepänmaa, riman korkeus 175, hänen toinen yrityksensä. Linda Sandblom pudotti myös toisen kerran, entä nyt sitten Sepänmaa menee komeasti yli. Ja hän on kolmas kilpailija, joka on selvittänyt tämän 175. Sepänmaa on viime vuoden Kalevan kisojen kakkonen ja hypännyt tällä kaudella ennätyksensä 181. Tiina Hakanen, Hanna Grobler ja Mari Sepänmaa jatkavat varmasti kilpailua ja Sandblomilla jäljellä yksi yritys tästä korkeudesta. Pituushypyn karsinta on myös käynnissä, 11 muista mukana, 8 paikka loppukilpailuun. Tämän kaverin tunnette, Tommi Evilä. 3 kertaa tällä kaudella päälle 8 metrin. Viime vuonna sattui työtapaturma Kalevan kisoissa, jossa hän astui 3 hyppiä yli karsinnassa. Silloinhan Petteri Laks ponnisti komeasti tuloksella 8-11 Suomen mestariksi. Laksin tilanteesta kuulitte jo aikaisemmin, nyt jännitetään, pystyykö hän täällä kisaamaan ja minkälaiseen suoritukseen ennen kaikkea mies pystyy. Evilä tässä vaiheessa selvästi karsinnan kärkeen ja tuolla tuloksella mennään hyppäämällä loppukilpailu. Naisten korkeudessa kisa jatkuu 178. Tiina Hakanen on jo ehtinyt ylittää ensimmäisenä. Kerrotaan, että Linda Sandblom meni myös edellisen 175 kolmannellaan. Nyt Hanna Grobler, Suomen ennätysnainen, komeasti niin ikään yli ensimmäisellään. Suomen ennätys on 192 ja sille tasolle pitää ilman muuta Berliinin MM-kisojen karsinnassa päästä, jos haaveilee loppukilpailupaikasta. Hakanen, Grobler, kisan kärjessä. Heittovuoro on Antsan mainitsema David Söderberg, 7-kertainen Kalevan kisojen kakkonen. Tuo arvokisa valintahan menee sillä lailla, että kun lajissa on A-rajan tehnyt urheilija 1 tai 2, niin myös 1 B-rajan tehnyt voidaan kisoihin valita, nimetä, ja juuri se tilanne on Moukarissa. Oli-Pekka Karjalaisella on tehtynä A-raja, Söderbergillä ja Kauppisella B-raja. Toinen paikka on vielä täyttämättä ja varmasti Kalevan kisojen suoritus jotakin tuossa valintaprosessissa vaikuttaa. Nyt sitten tulee Söderbergin vastaus Kauppiselle ja vastaus on hyvä. Se menee selvästi kilpailun kärkeen. Söderbergin kauden paras on 75-44. Ja jos nuo viivat oikein tulkitsin, niin sinne 75 metrin pintaan kaartaa tämä Söderbergin avaus. Joten
hänet lyödäkseen tämän heiton jälkeen. Kauppisen pitäisi tänään haastavissa oloissa venyä ennätykseensä. Söderberg kisan kärkeen 74-11. Hango IK on Linda Sandblom, hänen kolmas yrityksensä 178, edellinen korkeus 175 meni myöskin kolmannella ja nyt sitten olisi jo ennätyskorkeus kysymyksessä, eikä se kaukana ole, mutta eipä tässä kuitenkaan hänen osaltaan uutta ennätystä Kalevan kisoissa syntynyt, hänen tuloksekseen jää 175 ja neljäs tila. Tuo pudotus ratkaisi sen, että Mari Sepänmaa on vähintään kolmas, mutta jos ja kun menee yli kolmannellaan tämän korkeuden 178, hän jatkaa edelleen kamppailua myös kirkkaammista mitaleista. 181 jatkavat Sepänmaan ohella Tiina Hakanen ja Anna Grobler. Riman korkeus 181, Hanna Grobler, hänen ensimmäinen yrityksensä tästä korkeudesta. Hannan pöytäkirjaus on selkeä ja puhdas, sieltä ei pudotuksia löydy ja eikä varmasti löydy tämänkään jälkeen, mikäli vain homma jatkuu samanlaisena, sen verran varmaa kuntoa Hanna on viime aikoina esittänyt. 10 senttiä on kuitenkin vielä matkaa tämän kauden kärkitulokseen 191 Hannalla, joka on ennen tätä kilpailua kuitannut itselleen peräti 8 Suomen mestaruutta tässä lajissa. Ja tuo 8 on enemmän kuin kenelläkään muulla korkeushyppeillä Suomessa miehet mukaan lukien. Tiina Hakasen sarja oli ennen tätä korkeutta tismalleen sama kuin Groblerilla. Tästä 181 hän ehti kuitenkin pudottaa kertaalleen ennen tätä toista yritystä. Se on ylitys ja samalla hän sivuaa ennätystään ja kauden parastaan 181. Ihan hyvä tasoista kansallista korkeushyppykisaa käydään. Sama tilanne on Mari Sepänmaalla. Ennätys on 181, se on hypätty tällä kaudella. Toinen yritys hänellä. Ja myös Sepänmaa menee yli. Tällä tavalla kaksi naista Kalevan kisoissa sivunut ennätystään. Ja se on tietysti ihan komea suoritus. Ja kolme naista jatkaa siis korkeushyppykilpailussa. Ja nuo kolme naista ratkoivat mitalit myöskin viime vuonna Tampereella järjestyksessä Grobler, Sepänmaa, Hakanen. Ja Sepänmaa myöskin kahdelta edelliseltä vuodelta hallimestari. Siirrytään 183. Nyt edetään siis 2 sentin korotuksin. Tiina Hakanen pudotti kertaalleen. Anna Grobler, joka tässä vaiheessa edelleen johtaa kisaa. Jos menee yli, on hyvin lähellä 9. Suomen mestaruuttaan. Ja meneehän se puhtaasti jälleen 4 korkeutta peräperää ensimmäisellä yli. Ja näyttää siltä, että Groblerin kunto on mukavassa nousussa MM-kisojen lähestyessä. Kyllä, hyppyvarmuutta on, mutta täytyy ollakin tietysti 193 oli se korkeus, joka Pekingissä vaadittiin finaaliin. Ja tuonkin korkeuden ylitti 15 naista, jotka kaikki kelpuutettiin mukaan. Korkeus jatkuu kolmen naisen kilpailuna. Ja miesten 3000 metrin esteet on seuraava ratamatka. Sieltä, niin kuin Tapsa jo aikaisemmin sanoi, niin Jukka Keskisalo siis puuttuu. Jukka juoksee tällä 1500. Keskisalo latoi Monakossa 8.12.93. Eli vain muutaman kymmenyksen päähän Tapio Kantasen Suomen ennätyksestä. Ja Jukka on tällä ajallaan maailmantilaston 13. Se kannattaa tietysti huomioida. Nyt on sitten uusille miehille tilaa. 2000-luvullahan Keskisalo on voittanut 4 mestaruutta, Kimme Bergdahl 4 mestaruutta. Ja nyt mukana oleva Joonas Harjamäki on voittanut sitten 1 mestaruuden. Senhän voitti vuonna 2007. Mutta niin kuin sanottu, niin muutama muukin kaveri sieltä esiin kannattaa nostaa. Siinä on Joonas Harjamäki, 2 vuoden takainen Suomen mestari. Seinäjoen urheilijat hänen seuransa 8.40.74 tämän kauden tilastoaika. Tämähän on myös valitettavasti niitä lajeja, että Jukka on täysin yksinäinen susi tällä matkalla. Ja sitten meillä tulee muutama kaveri, jotka ovat pystyneet alittamaan tällä kaudella 9 minuuttia. Joonaksen lisäksi toinen heistä on numerolla 21 juokseva, nyt kuvassa oleva Janne Ukonmaanaho, joka on juossut 8.55.82.
Tässä on tietysti kilpailussa mukana myöskin meidän viime vuosien estetykkejämme, eli Mikael Talasjoki, joka toki ei ole enää likimainkaan sellaisessa kunnossa kuin muutamia vuosia sitten. Ja sama on sanottava Teppo Syrjälästä, Mikko Virrasta esimerkiksi. Ja ehkä yksi mielenkiintoinen nimi on Morten Boström, numero 9. On hän ainakin etukäteen kilpailuun ilmoittautunut ja on myöskin mukana siellä. Boström, joka tunnetaan suunnistajana, on juossut tällä matkalla 9.05.91 tällä kaudella. Ja tässä joukossa se on kyllä ihan kelpo aika, eli hänet kannattaa nostaa sinne ehdottomasti myöskin jopa mitalisuosikkien joukkoon. Mutta se on selvä tietysti, että kun tällä joukolla juostaan, niin matkavauhti asettunee sinne noin 8.50 tuntumaan. Sen alle kovin paljon kukaan ei uskalla riehaantua, mutta se on myös selvää, että siitä saattaa 3-4 miehen joukko irrota jo kahden ensimmäisen kierroksen aikana, ja siltä se alkaa hivenen myöskin näyttää, kun Ylikiimingin nuijamiesten Janne Ukonmaa-Naho kärkeen ja saa peräänsä siinä sitten muutamia kavereita, mutta katsotaan sitten, miten tämä tosiaan lähtee tästä etenemään. Neljän miehen joukko alkaisi jo aavistuksen verran erkaantua heti ensimmäisen kierroksen aikana. Edellisenä kahtena vuonnahan Joonas Harjamäki on käynyt nimenomaan Mikael Talasjoen kanssa tiukkaa kamppailua vuonna 2007 mestaruudesta Keskisalon puuttuessa ja viime vuonna sitten Jukan takana hopeasta. Tällä kaudella aika hyvää kehitystä Joonas Harjamäellä. Universiadissa sattui niin sanottu nappijuoksu. Siellä 9. sija ja ennätys parani 12,5 sekuntia lukemin 8.40. Ja se vaatii nimenomaan tässäkin juoksussa hyvin tasaista vauhdinjakoa, jotta päästäisiin sinne 8.50 alle. Tilaa on kyllä mitalipallille tälle isolle miehelle, joka EM-kisoissa 2006 palkintopallille nousi, heitti silloin komeasti EM-kakkoseksi ja avasi tämän kisan tuloksella 77-76, joka taisi jo käytännössä varmistaa tuon uran 12 perättäisen Suomen mestaruuden. Olli-Pekka Karjalainen valmistautuu 11 arvokisoihinsa. Se on huikea saldo sekin. Heti aikanaan 7 vuotta putkeen päälle 80-vuotiaita. Nyt on mennyt pari kesää niin, että tuo rajapyykki ei ole rikkoutunut. Tänä vuonna elkeet ovat olleet sellaisia, että kuka tietää, vaikka menisi kauden paras 7-8-6-4. Ja tärkeimmät kisat ovat vielä edessäpäin. Olli-Pekka on loistava arvokisaurheilija. Hän on monena vuotena pystynyt parhaimpaansa juuri kauden tärkeimmällä hetkellä. Minkälainen tulee veto nyt? Tulee jälleen sinne 78 metrin tuntumaan. Avausheitto siis 77-76. Vahvaa tekemistä karjalaiselta tällä hetkellä. Erittäin vahvaa, hyvää tasasta sarjaa märästä ringistä, joka on tietysti jonkun verran liukas, mutta siihen varmasti kenkävalinnalla on pystytty vaikuttamaan. Hyvää sarjaa OP heittää ja tosiaankin laitetaan vielä yksi bonuskisa siihen OP:lle päälle. On menossa 12 arvokisoihin. 3 olympialaiset, 5 MM:t ja 3 Euroopan mestaruuskisat jo takana. Ja katkematon sarja vuodesta 1998 arvokisaedustuksia, joten hattu pois päästä tämän miehen edessä. Kyllä hieno arvokilpailu ja myöskin kansallisen tason ura takana. 7-7-5-5 toisen kierroksen tulos, eli tasaista sarjaa Karjalainen tekee. Miesten esteet 2 kilometriä 5.55-21 ja kilometrin väliaika mentiin. Se oli 2.55, joten tämä toinen tonni vei 3 minuuttia tasan. Ja kärjessä taivaltavat Joonas Harjamäki ja numero 21 Janne Ukonmaa-Naho. He ovat kiskaisseet Mikael Talasjokeen sellaisen 3.40 metriä ovat selvästi karkuteillä ja nyt tämä kaksikko sitten ratkaisee Suomen mestaruuden kohtalon. Niin kuin sanottu, 2 vuotta sitten Seinäjoen urheilijoiden Joonas Harjamäki numerolla 2 oli silloin voittaja. Ja hän on myöskin tämän kauden tilastoajoissa selvästi ykkönen, koska Ukonmaa-Naho on taivaltanut noin 15 sekuntia heikomman ajan. Talasjoki on kilpailussa 3. ja hänen takanaan on sitten kilpailu numerolla 9 Morten Boström, Junior IF. Eli suunnistaja on kilpailun 4. ja loikkii sieltä ja kamppailee vielä tiiviisti jopa este pronssista, se on selvä asia, mutta tämän kaksikon osalta käydään kyllä hurjaa kamppailua Suomen mestaruudesta. Ajat ovat jälleen, niin kuin sanottu, niin ne ovat sellaista niukkaa 9 minuutin alitusta, jos ei tässä ihan täydellistä sippaamista tapahdu. Sen sijaan nyt on kyllä takasulla sellainen tilanne, että siellä menee Boström heittämällä Talasjoen ohi.
kilpailun kolmospaikka vaihtuu ja saman tien sitten se näkyy myöskin tässä ja taustalla tulevaa ryhmää, joka on 40 metriä jäljessä. Sitä vetää Turun Ryhmäliiton Joonas Lehtinen, joka tällä kaudella on myöskin juossut oman ennätyksensä. Kärkipaikka vaihtuu jatkuvasti, eli Harjamäki ja Ukomaanaho kevyellä vuorovedolla etenevät 3000 metrin esteiden loppua kohti ja tässä nähdään sitten todennäköisesti aika hurjaa loppukiritaistelukin vielä ja on selvää se, että varsinkin Ukomaanahoa tämä Suomen mestaruus kiinnostaa todella paljon. Se olisi hienon hieno suoritus ja viimeinen kierros starttaa ja kumpikaan ei ole vielä tuumaa kannantanut periksi ja Morten Boström kolmantena ehkä vähän raskaalla askeleella, raskaan näköisellä meiningillä, mutta hän on kuitenkin kilpailu kolmannen talousjoki nelonen ja tämä kaksikko ratkaisee Suomen mestaruuden. Ennen tätä kilpailua oli tosiaan eroa ennätysajoissa 15 sekuntia Joonas Harjamäen hyväksi, mutta se ei tietysti tässä juoksussa, missä ei kunnon vauhdista voi puhua, ei ole merkitystä, vaan nyt ratkaistaan sitten se, että millä tavalla loppukiri menee ja ratkaisevaa on myöskin se, millä tavalla tullaan viimeiselle vesiesteelle, koska sen ylittäminen saattaa tuoda tässä koko ratkaisun tälle koko kilpailulle. Joonas Harjamäki yrittää sinnikkäästi pitää ykköspaikan itsellään. Janne Ukomaanaho, molemmat selvittävät hyvin vesiesteen ja sitten alkaa hurja loppukirikamppailu tämän vuoden 3000 metrin esteiden Suomen mestaruudesta, koska Jukka Keskisalo on kilpailusta poissa, juoksee tonni vitosen ja näyttää siltä, että Harjamäki menee Suomen mestaruuteen. Kyllä, Seinäjoen urheilijoiden mies ottaa kahden vuoden tauon jälkeen Suomen mestaruuden itselleen. Aika sinne noin 8:50. Harjamäki voittaa, Ukomaanaho kakkosena ja sitten kilpailun kolmoseksi tulee hetken kuluttua Morten Boström, mutta siinä on siis Joonas Harjamäki 8:48.83, eli lopulta päästiin ihan kelpo aikaankin ja ennen kaikkea tärkeää on se, että Ukomaanaho juoksee tässä ennätyksensä. Morten Boström ottaa kilpailussa pronssia. Talasoja pitää kuin pitääkin kilpailun nelospaikan, koska siellä sitten Rami Tuokko kiihdyttää vielä kilpailun viidenneksi. Mutta tässä oli ihan mukavaa oivallus siitä, että Janne Ukomaanaho hyvällä vauhdinjaolla juoksee sinne 8:50. Tasainen vauhdinjako, tietysti keskimmäinen tonni oli se hitaan 3 minuuttia, viimeinen tonni 2:53 ja kilpailun lopullinen ratkaisu oli se, että Harjamäki erittäin hyvällä avaruusnäöllä pystyi katsomaan viimeisen esteen niin, että se tulee kohdille uksensi ja Ukomaanaho joutui siihen lyömään vähän jarrua ja sen jälkeen horjahdus esteellä ja äkkiä on 2-3 metriä silloin eroa. Tässä huomaa tämä testitekniikalla ja tämmöisellä syvyyslukemisella, näkemisellä askel osuu kohdalle. On näissä loppuratkaisuissa todella iso merkitys. Joonas Harjamäki, Seinäjoen urheilijat. Toinen Suomen mestaruus 3000 metrin esteissä ja nyt epävirallisella loppuaikalla ajalla 8:48.83. Janne Ukomaanaho hopeaa, Morten Boström pronssia. Marise Tiina Hakanen, kolmas hyppyyritys, 183. Anna Groblerhan ehti tämän jo ylittää, kuten näemme. Hakanen ennätys korkeudessaan, niukka pudotus kolmannella yrityksellä. Hän on tässä vaiheessa kiinni SM-kisojen kakkossijassa hopeamitalissa, mutta Mari Sepänmaalla on vielä kolmas yritys käyttämättä. Jos Sepänmaa ylittää, nousee hän totta kai Hakasen edelle. Ja se yritys tulee tässä. Mari Sepänmaan ennätyskorkeus 183. Hän sivusi ennätystään 181, meni sen toisellaan yli ja nyt kolmas yritys 183. Ja siitä tulee pudotus. Ja silloin tämä tosiaan tietää sitä, että kakkos- ja kolmospaikat ovat selvillä. Tiina Hakanen on kakkonen, Mari Sepänmaa kolmas ja Hanna Grobler jatkaa kilpailua yksinään ja ottaa itselleen 9. Suomen mestaruuden. Grobler jätti 185 väliin, otti saman tien 4 sentin korotuksen, 187, kolmas ja viimeinen yritys ja saman tien ylitys. Kyllä tuo merkit siitä, että kunto on ihan hyvässä mallissa kauden aikaisempaan tekemiseen verrattuna MM-kisojen lähestyessä. Aika haastavissa olosuhteissa, liukkaalta alustalta 187, mutta kuten Mika totesi, vielä pitää saada tähän kyllä selvästi lisää. Joitakin senttejä jo arvokisa finaaliin selvitäkseen. Helsinki 0-5 toistaiseksi ainoa arvokisa Hanna Grobler. Pieni tuloskertaus tähän väliin. Luis Corir
Kalevan kisojen voittaja, Suomen mestari, miehet 10 000 metriä, ainoana alle 29 minuutin, tuttuja nimiä Matti Räsänen, SMHPA Jussi Utriainen, 18 Suomen mestaruusmitali, tällä kertaa pronssinen. Miesten 20 kävelyn, sen voitti Jarkko Kinnunen, Jalasjärven Jalas. Tuloksella 1.27.30, eli sitä arvioidusta ajasta Jarkko hivenen jäi, otti toisen peräkkäisen Suomen mestaruutensa. Heikki Kukkonen ja Timo Viljanen, muut mitalistit näissä Kalevan kisoissa. Ja takaisin moukari heittoon. Kolmas heittokierros, Juha Kauppinen. Kolmantena kahden heittokierroksen jälkeen 2.71 metristä. Ja nyt tulee ehkä hieman pidempi, saattaa tulla miehen paras tähän kisaan. Hän on kolmantena tällä hetkellä siis tuloksella 71.62. Nuori kaveri, vuonna 1986 syntynyt. Se on moukarin mieheksi vielä. Nuori ikä, 23-vuotias. Juha Kauppinen oli hyvässä iskussa tuossa touko-kesäkuun vaihteessa, 7.3 ja 7.4, mutta sen jälkeen on muutama metri tultu tuossa tulostasossa alas juuri näille 71-72 lukemiin. Kohentaa hieman 71-75. Hanna Grobler, hänen kolmas yrityksensä, riman korkeus 190. Hän on Suomen mestari 9. kertaa, mutta menisikö 190? Tällä kaudella Hanna on hypännyt 191 ja hänet nähdään maailmanmestaruuskilpailuissa. Se on selvä asia, mutta kuten tässä Mika jo totesi, niin tähän tarvitaan vielä sellainen 3-5 senttiä lisää karsintojakin silmällä pitäen. Maailmalla on tasainen naisjoukko, jotka nakuttavat 195-197 ja nyt sitten viimeinen yritys. Ja voisi sanoa, että niukkojahan nämä pudotukset ovat, mutta kun niitä ei millään tavalla kirjata pöytäkirjoihin sitä niukkuutta tai vähemmän niukkuutta, niin tulokseksi Hannalle jää 187 ja Ruovenen Pirkkojen nainen on Suomen mestari. 2004 on ainoa vuosi 2000-luvulla, jolloin Hanna ei ole voittanut naisten korkeuskisaa. Kaikki muut on 2000-luvulla menneet Hanna Probleri tai Hintisen Mikkosen nimi. Kyllä, ja Alina Mattila oli silloin 2004 Suomen mestari. Tässä vielä tulokset. Hanna Grobler, Ruoveden Pirkat, 187. Tiina Hakanen, Tampereen Pyrintö ja Mari Sepänmaa, Alavuuden urheilijat. Molemmat sivusivat omaa ennätystä tänään. Ja Tiinalle hopeaa, Marille pronssia. Ja miesten 3000 metrin esteet, Suomen mestari Joonas Harjamäki, Seinäjoen urheilijat. Toinen Suomen mestaruus ajalla 8.48.81. Janne Ukonmaa-Naho, Ylikiimingin nujamiehet, ensimmäistä kertaa urallaan alle 8.50. Uusi ennätys nyt 8.49.58. Ja Morten Boström, Shundo IF, pronssia 9.07.87. Seuraava ratamatka on naisten 5000 metrin juoksu ja naisten vitoselle on ennakkoon ilmoittautunut 14 juoksijaa. Ja näistä juoksijoista varmasti se kaikkein suurin ylivoimaisesti suurin voittajasuosikki on numerolla 1 juokseva Anne-Mari Sandell-Hyvärinen. Anne-Mari, joka on 90-luvun alkupuolesta lähtien pieniä taukoja lukuun ottamatta ollut meidän naiskestävyysurheilumme yksi suuria keulakuvia. Ja ehkä monessa vaiheessa jäänyt vähän unohduksiin se, että hänellä on myöskin todella kovan luokan kansainvälisiä saavutuksia. Ne löytyvät kieltämättä enemmän tuolta maastopuolelta. Saara Skyttää, Liedon Parma. Näitä meidän uusia nuoria nimiämme. Saara, jonka päämatka ilman muuta tietysti on esteet, mutta tälläkin matkalla on mennyt tällä kaudella 16.48.13. Eli hän on juossut ennätyksensä tällä kaudella. Siinä sitten Anne-Mari Sandell-Hyvärinen. Anne-Mari, joka on voittanut 10:llä 4 Suomen mestaruutta, 5:llä 5 Suomen mestaruutta ja on voittanut kaksoismestaruuden viime vuonna ja edellinen kaksoismestaruus vuosi oli 2005. Eli hän on voittanut kahtena vuonna sekä 5:n että 10:n ja on tosiaan niin kuin sanottu niin ehdoton voittaja suosikki. Kävi pistämässä tavallaan vähän voisiko sanoa piirikunnallisella tasolla 16.23.13 heti pöytään kovan ajan ja kannattaa myöskin muistaa Anne-Marin esitykset kevään maasto Suomen mestaruuskilpailuissa. On ollut vakuuttavassa kunnossa. Kävi vähän radalla kokeilemaan, että millaista tämä olikaan tämä radalla juokseminen piikkarit jalassa ja puoli huolimattomasti kotimainen kärkitulos syntyi. On myöskin
Annemarin uralta poimittava semmoinen yksityiskohta, että 11 voittoa Ruotsi-ottelussa, joka on aikamoinen saavutus myös se. Ja ensimmäinen Suomen mestaruus Kalevan kisoissa 15 vuotta sitten 17-vuotiaana, joten pitkä ura takana. Annemari jossain haastattelussa ihan viime päivinä on ollut myöskin esillä se, että hän olisi vielä kyllä tätä juoksuuraansa jatkamassa. Hänellähän on ollut valtavasti jalkavaivoja ja se on ollut se suurin syy, minkä vuoksi hän on varsinkin ratakilpailuissa erittäin vähän esiintynyt. Ja muistetaan se, että Annemari on myöskin tässä vuosien aikana saanut perheenlisäystä. Eli kaikki nämä asiat huomioiden, niin kyllä tässä naisessa tietysti hirvittävä määrä lahjakkuutta täytyy olla kestävyysurheiluun. Erittäin kovia oli tulokset jo siinä juniori-iässä. Iässä Annemarilla ja varsinkin kestävyyspohja on täysin huikea ollut läpi koko juoksuerän ja nyt nähdään tässä, että vauhdinjako taitaa olla ihan omanlainen, toisille se ei näytä käyvä. Ja Annemarihan on niitä harvoja suomalaisia urheilijoita, jotka ovat kenialaisten kanssakin paljon päässeet harjoittelemaan, että Mikkelsen oli Lasse aikanaan, kun oli lajivalmentaja kestävyyspuolella, niin Lassehan vei porukkaa Keniaan ja siellä tietysti tarinat ovat vähän, riippuu keneltä kysyy, niin aika vaihtelevia, eli kyllä siellä on kovaa menty. Kovaa on menty ja mailaja on jäänyt taakse ja kuten mainitsit, että myöskin menestystä on, kansainvälistä menestystä Annemarilla tullut paitsi maastosta myöskin radalta arvostettava Euroopan mestaruuskilpailu 5, MM-kisojen 9, olympiakisojen 12, ei kovin tuikitavallista vielä nykyään radalla nähtäville suomalaisille kestävyysjuoksijoille. Se on ihan totta ja sitten kun siellä lasketaan vielä tosiaan Annemarin nämä tulokset, niin hän on kaikkien aikojen kolmosen tilastossa, kakkosena Päivi Tikkasen jälkeen aika 8.48.36, hänellä on vitosen Suomen ennätys 14.56.22, hänellä on kympin Suomen ennätys 31.40.42 ja vielä hän on kaikkien aikojen maraton kuutonen ajalla 2.35.12. Jos ajatellaan sitä, että OP:n edessä otettiin vähän lakkia pois, niin Annemari on sellainen naiskestävyysurheilija, jonka edessä voisi myöskin vähän lakkia raottaa. Aivan varmasti se on juuri näin ja nimenomaan tämä vielä tavallaan tämä uusi tuleminen tästä äidiksi tulon jälkeen ja alkoi omaksi huvikseen hiukan harjoitella, kunnes huomasi, että tämä omaksi huvikseen tuottaa sellaisia tuloksia, joissa ei tahdo muut pysyä Suomen maassa kyydissä. Palasi radalle ja todellakin viime vuodelta tuplamestaruus plakkarissa. Ja tätä, mitä me nyt esitimme tässä Mika kanssa, niin tätä kutsutaan tulevaisuudessa nimellä Oodi Annemarille. Pituushypyn puolustava Suomen mestari Petteri Laks, sinun osallistuminen jo tähän karsintaan oli todella epävarmaa. Selkä ei ole ollut kunnossa. Selvitit tiesi finaaliin. Miltä tuntui? No aika uskomattoman vaikealta tuntuu, että tosiaan pari päivää sitten oli ensimmäistä kertaa piikkarit vasta jalassa siinä kentällä juoksenteli ja tuntui ihan semmoiselta, että pystyi juoksemaan ilman minkäänlaisia kipuja. Ja ajattelin siinä vasta päätti isän kanssa, että lähdetään vähän kokeilemaan mitä tuntuu, että ei se muuten selviä siitä. Että ja siinä kun pari viikkoa makas kotona ja söi särkylääkkeet ensin ja viikon selkää kuntoutti ja selkään tuli tuohon radalle, niin olihan se olo kuin lahnalla kuivalla maalla, että ei meinaa, tuntui, että ei mihinkään pääse. Ja ei oikein uskaltanut ponnistaa niin paljon vähän päänupissa varovaisuutta. Että oireiliko selkä nyt hypätessä? No kyllä se vähän siinä vaiheessa, kun tämmöinen itsemurhakeli oli, että piti kolme äijää karsia tämmöisessä kaatosateessa. Lankku oli niin liukastu, kun kerran liukastui, niin siinä vähän löi selkää ja kaikkiin muihinkin paikkoihin. Että sinut nähdään kuitenkin puolustamassa huomenna Suomen mestaruutta. Se ihan riippuu siitä, että kun aamulla herää, että mitä paikat tuntuu. Että voi olla, että tuntuu ihan kipeältäkin tämmöisen karsinan jälkeen. Että jos tuntuu huonolta, niin parempi jättää väliin ja parannella selkäkurikkoa enempää. Toivotaan parasta. Kiitos. Kiitos. Matkan varrella ratkaisunsa Karoliina Kaasalainen, toissa vuoden Suomen mestari, kävelee nyt vuosimallia 2009 mestariksi. Näin maalissa kymppi on tasana takana ja hän on tässä kilpailussa aivan ylivoimainen potentiaalinen haastaja. Maria Penttinen, viime vuoden mestari, on kärsinyt vammoista ja näin hän ei tämän kauden kisaa lähtenyt mukaan lainkaan. Ei ole kilpailut ollenkaan tänä vuonna. Karoliina Kaasalainen, Nokian urheilijat, toista kertaa urallaan naisten 10 kilometrin kävelyn Suomen mestari. Ja Anne-Mari Sandell juoksi ensimmäisen kilometrin todella kovaa, 3:10, tiputtaen kaikki muut vauhdista. Sen jälkeen hieman hidastuva vauhti, kilometrit 3:13, 3:16, 3:19, niin että 4 kilometrin väliä 12:58, entelee noin 16:15 loppuun. Ja se tietäisi silloin sitä, että Anne-Mari joka tapauksessa tekisi tässä komean uuden kauden kärkituloksen. Hän johtaa